Päivä 44, tiistai. Tornado. Tänään oli hissan koe. Muuten mukava koulupäivä, paitsi että nukahtelin joka tunnille. Vaikka nukuin viime yön 9 tuntia. Tutustuin äikän tunnille yhteen tsekkiläistyttöön, joka muutti USA, kun oli 4-vuotias. Kaikki after school activity peruttiin, kun oli myrskyinen ilma ja tornadovaroitus. Siistii. Illemmal menin ratarikokoukseen, siellä oli ihan hauskaa. Laulettiin alussa Finlandia hymni, jolla on eri sanoilla. Sain kaverilta kirjeen Suomesta. Katsottiin tuossa äsken jotain Jack Efron leffaa. Nyt nukun, vaikka ois läksyikin. Eikö se ole parempaa? Päivä 45. Kiireinen harkkapäivä. Koulussa meni kivasti. Enkun tunnilla juttelin yhden pojan kanssa. Dustin, joka oli vasta saanut tietää, että se on syntynyt Skotlannissa ja sillä on perhettä siellä. Ja yksi toinen päivä yksi tyttö, Liz, kertoi, että se on tsekeistä. Ai niin, se oli eilen. Muisti hyvä, mut lyhyt. Koulun jälkeen oli harkat, oli kivaa. Edistyin puomilla, kun en saanut käsien takia mennä tangolle. Sitten menin kotiin, söin, lähdettiin tanssistudiolle. Eka mulla oli ryhmätunti, se oli kivaa. Sitten oli taukoa, hengailin siellä ja sitten oli vielä soolotunti. Se oli vähän haastavampaa, mut kivaa. Tulin kotiin, käyn nukkuu. Eikö se ole pretaa? Päivä 46. Torstai. Ballet. Koulussa ei ollut paljon ihmeellistä. Vikaltunnilla athletic trainingin tunnilla kerroin mun ryhmätyökavereilla vähän Suomen nuorisokulttuurista, juomisesta, JNE-jutuista. Meillä on paljon rennompaa. Gymnastics harkois en voinut vieläkään olla tangoilla käden takia. Sitten kotoon chillasin ja kävelin tanssistudiolle palettitunnille. Se oli ihanaa ja olin aika hyväkin. Sain kyydin kotiin yhdeltä Catherineilta. Ja nyt katsotaan Scooby-Doota Dominkaa. Mulla on jääpussi jalas, kun vähän rasittunut se ja ranteet harkoista. XOXO Redstone. Päivä 47. Perjantai. Tää on syyskuun loppu. First half day. Meillä oli tänään eka half day. Oli siistii. Siellä oli semmonen puhuja auditoriumissa. Vapaapainija Mark Miro julkis. Näytti kuvia, kun oli hengailut tyyliin kaikkien kuuluisien kanssa. Mut kuitenkin se piti semmosen puheshown kiusaamisesta, itsemurhista, YMS, trigger warning. Kaikki itki siellä, opettajatkin ja kaikista huvittavinta, kun mun ees oli 3 kaapin kokoista poikaa, jenkkiuutispaidat päällä ja yhdellä niistä oli iso nenäliinapaketti mukaan ja ne siinä pilletti. Sitten tehtiin kokkaustunnilla aamiaispizzaa. Koulun jälkeen suuntasin musiikkisiipeen, pääsin musikaaliin. Ihmiset itki surusta ja onnesta. Mentiin Olive Gardeniin lounalle, sit harkkoihin. Kävelin kotiin, kävin matkalla kaupassa, ostin Red Bullin pitkästä aikaa. Lydia opetti mulle kaikki tanssei, Cotton Eye Joe, JNE. Sit jotain bilemusa juttui. Mä näytin letkajenkan. Katoin leffaa omassa huoneessa, valvoskelin vähän ja kohta käyn nukkuu. Eikö se ole PS. Näin kuolleen peuran tiellä, kuolleen oravan, kun kävelin, ja 2 elävää mustaa oravaa. Päivä 48, lauantai. Steppiä, harkat, bändikisat. Aamulla menin koululle tunniksi steppaamaan ja tunniksi gymnastiksiin. Vihdoin pääsin tankoihin. Skypetin kotiväen kanssa, kerroin kuulumisia YMS. Lähdettiin 3 tunnin ajomatkalle Corning kaupunkiin. Siellä oli Lydian Marching Band-kisat. Ne sai tosi hyvät pisteet ja kaikki showt oli tosi hienoja. Mukava päivä takana. XOXO Reetta. Päivä 49. Sunnuntai. Apple picking! Tänään, kun vihdoin heräiltiin, niin haettiin Lou ja mentiin poimiin omenoita. Se paikka oli suosittu kuin joku huvipuisto. Se oli tosi söpö, vähän syksynnän. Ihana semmoisella vuorella. Siellä oli omenapiirakkaa, donitsei,
Donit say crisp. Siideri yömäs. Mikä on toi crisp? Ehkä sipsei. Nähtiin yksi vaihto-oppilas Macarena Argentiinasta. Sitten mentiin shoppailemaan. Käytiin Apple Stores, kun ostin iTunes Money ja mentiin Forever 21. Ostettiin kaikki vaatteet. Mä surullisesti Forever 21. Ostettiin kaikki vaatteet. Vietiin Lou kotiin. Katsottiin Gleeta Dominikin ja äitin kanssa, kun Lydia oli Robilla. Isä lähti Frankfurtiin, Eurooppaan. Lydia sai auton. XOXO Reetta. Päivä 50. Ja uusi viikko maanantai. Uusia temppuja. Mustelmia. Koulupäivä oli aika mukava. Kivointa on yleensä enkun tunnit. Ja nyt myös athletic training. Tehtiin semmoista ryhmätyötä vielä. Niin oltiin mun ryhmän ja yhden muun kaa käytävällä. Niin oli tosi rentoa. Kyseltiin tietty kaikki juttui maistamme. Varsinkin ne kyseli. Sitten yhden Clarin äitipuoli on ruotsalainen. Niin olin silleen, mie osaan ruotsia. Se pyysi kirjoittaa good jule sen käteen. Lakkasin kynnet siinä ja Claire kirjoitti mun kenkää Claire USA, kun JP aloitti kirjoittelee kengän pohjia. Harkois opin lisää tangoilla, mut tuli vähän mustelmia. Ei se mitään. Kisa on torstaina. Toivottavasti menee hyvin. Kotoon ei mitään ihmeempää. Kun kävelin koulusta kotiin, niin näin varmaan miljoona oravaa oikeasti hullua. Ai niin, ja oltiin kuulee, kun ajettiin 200 kouluun liikaa. XOXO-Reetta. Jätetään tähän. Nyt on 50 päivää mennyt. Katsotaan mitä sitten. Hei.